No niin, se on sitten Zoikki täällä ja niin kuin huomaatte, ollaan taas täällä Minecraftin parissa ja tällä kertaa ihan erilaisissa tunnelmissa, eli ollaan jälleen kerran pelaamassa custom adventure mappeja ja näitä siitä on sitten aika pitkä aika ennen kuin viimeksi pelasin näitä ja tällä kertaa pelaan ihan yksin, koska tässä aamutuimaa nyt ei löytynyt ketään kaveria tähän, mutta eipä se mitään, eli spawnattiin tämmösen pikku mökin luo ja tuolla näyttää olevan joku temppeli ja tän nimi on tosiaan The Golden Temple of Enderman, eli joku Endermanin kultainen temppeli. Ja täällä on kyltti, joka sanoo follow the path for getting a surprise, niin pitää niinku seurata tota. Odotas mä tutkin tästä tän. Joo. Mä vaan sen takia tuhosin tänne katoin, että kun näissä kentissä on semmonen, että saa tuhot joitakin blokkeja. Toi oli tossa tolleen vähän tyhmästi, kun mä ajattelin, että jos sen saisi tuhot, mutta ei siellä alla ollut mitään, eli ei nyt sitten tuhota enää mitään muuta, ja tänne ei näyt päätyvän sisään, että tuonne nyt pääsee, mutta tosiaan käskettiin kulkee tätä pitkin, jos haluaa löytää niinku yllätykseen, ja mä nyt veikkaan, että täältä mobit pitää olla päällä, eli pelaan easillä tai normaalilla. Easillä taidaan pelata, mutta kummiskin Endermania kun esiintyy tässä, niin varmaan sitten noin mobit täytyy pitää päällä. Ja nähtävästi tullaan tämmösen linnan luo. Mennään sisälle. Mä en nyt tiedä yhtään, mikä se yllätys on. General Store. Ei mitään täällä. Downloads 3000. Joo, eli tää on tämmönen special mappi tästä, että 3000 downloadin spesiaalia. Me ei saa... Ei saa tuhota noita blokkeja, niin... en mä nyt sitten noita viljojakaan pölli tosta, että annetaan niitä pysyä siellä ja... Nyt sitten... En tiedä yhtään, että... Mikä se yllätys on, että pitäisikö vaan lähteä mennä sinne linnaan, mutta tää kylä nyt... Kylä ei näytä jatkuvan tänne, että täällä ei sit varmaan enää mitään. Tai ehkä me mennään sinne temppeliin, koska täällä ei näytä mitään oleva. Joo. Me mennään varmaan sinne temppeliin. Peliin, mistä se seikkailu sitten varmaan alkaa. Koska mä kävin siellä katsomassa, koska mä spawnasin sinne, kun multiplayerissä spawnaa vähän eri paikkaa, niin mä spawnasin sitten sinne aluksi, niin näin, että sieltä ei pääse pois, niin varmaan sitten, kun kerran ei pääse pois, niin siellä täytyy kai olla, mistä sitten pääsee. Ja täällä on World Hole. Ei hypätä sinne, ja täytyy vähän tarkkailla ettei noi toi ruokapalkki tosta lopu, että ei aleta ottaa niinku nälästä damakeja. Tai en itse asiassa tiedä, ottaako easillä siitä niin paljon, että ihan hyvä valinta oli toi easy difficulty. Joo, eli ei kun sisälle sitten vaan. Noin, ja uusiksi ja aha, joo, täällä olikin sitten omenoita ja miekkiä. Ehkä me otetaan vaan yksi, koska jos me kuollaan, niin sitten se on vähän mukavampi. Ja mä veikkaan, että tästä tipahtaa johonkin. Jepulis. Oh, hyvä, kun ei tullut päähän noin hieman. Read the 7 rules. You can destroy any block except clay. You can't! Joo, eli mä voin tuosta, että saa tuhota mitä vaan joo. Eli kaikkea saa tuhota paitsi, tai siis ei saa tuhota mitään muuta paitsi clayta ja you can craft anything, saa craftata mitä tahansa. Saa ainoastaan käyttää toi items, ei noista chesteistä mitä saanut ja ei saa laittaa mitään blokkeja, pitää pelata normaalilla. No, en mä kyllä usko, että se haittaa, jos me easillä pelataan. Collect gold ingots. Read, joo. Ja eiköhän sitten vois syödä tosta. No. Room, the dark way. Tosiaan tässä on
20 huonetta, mistä niinku... Ahaa, laavageneraattori, joo, eli 20 huonetta on tosiaan... Tuossa sanottiin, että you can craft anything. Niin kun mä ajattelin, kun me tuhotaan näitä clay-blokkeja, niin ehkä kyllä me sit varmaan saadaan käyttää niitä. Niitä ja... Saadaan käyttää niitä juttuja ja... The Burning Hell. Ok. Kovin vaikeet pitäis olla. Jaha. Mä en oikein tykkää tästä parkkourutusta, mutta... Joo, mä ajattelinkin, että näytti ihan kleiltä jo. Joo, niin... Onkohan täällä? Joo, täällä varmaan löytyy jotain... Secret Room 1. Potion of Strength. Tekee varmaan enemmän damakeita jotain. Pistetäänpä levy soimaan. Jaha, kiva tommonen pelottava levy. Joo. Eli tommonen Secret Room 1 löytyy. En tiedä lasketaanko se niin 20 huoneeseen, mutta saatiin tosiaan näitä Potion of Strengthejä. Choice for life. Save room. No, tosiaan voidaan nukkua tässä nyt sitten ja... Voidaan nukkua tässä ja... Storage system. Kai me pistetään sitten nää gold ingotit sinne ja vaikka 2 potion of strengthia ja noita. Ja missä se on nappi, missä tosi. Noi. Ja tosiaan me nukuttiinkin jo. Ja sitten eteenpäin. Uki. Ok. Ajattelinkin, että tosta oli varmaan... Joo, vähän huonosti kävi tossa. Choice for life. Which one? Tämä siis varmaan, eli... Joo, vähän tyhmästi kävi tossa, mutta... Tota noin, ehkä olisi pitänyt ottaa ne diamond miekat mukaan. No ei, meillä on sitten, ei ku, niin joo. Diamond miekka meni nyt sitten, mutta... Ehkä niitä saadaan lisää, ehkä ei. Don't trust of blue. Ahaa, eli tuolla vaan niinku lukee, että ei saa tota siniseen koskea. Ok, eli mennään punaisella sitten tästä eteenpäin ja... Takaisin ei oo menoa ajattelut, joo tänne. Double hazard. Ylös. Fish. Saatiin kala. Oho. Oho. Täytyy olla supervarovainen näissä parkkourutuissa. Juuri tämän takia, eli... Joo. Mä oon kyllä aivan superhuono näissä parkour-jutuissa, eli... niin kuin varmaan tiedätte noista minua Zeldakin videoista, eli... Eli, ja sit kun siihen pistetään vielä laavaa, niin kuin... Joo, perkele. Eihän tästä tule yhtään mitään.
Eli niinku tiedätte, niin mä kyllä pääsin noin parkourjutut läpi niinku sitten kymmenellä yrityksellä ja mutta sit kun se pistetään laavaa, niin sit se vie vähän enemmän aikaa. Ja minkä helkkarin takia me saatiin kalaa? Oi perkele! Eihän tästä tuu yhtään mitään. Mä oon kyllä luvannut itselleni, että mä cheattais tässä, mutta... Ehkä se on sitten jossain vaiheessa pakko aina. Joo. Mennään shift-klikki pohjassa, niin ehkä ei... Joo, mä oon ihan surkea näissä, että... Mitä sä oot, Kari? Alko kauhean laki. Noni. Niin mä vaan mietin, että kun tosta vivusta... Kun vivusta painaa, niin tuolta nousee, kun me ollaan käyty tuolla laava alla aika usein, niin... Ne nousee tosiaan, ne blokit sieltä, sit niiden päällä pitäisi hyppiä ja... Joo, ja... Shiftiä kun pitää pohjassa, niin hyvä tulee ja... Taisi mennä meidän kultakypärä parempiin suihin ja... Ei helkkari. Mä en kyllä tykkää yhtään näistä parkour-mapeista. Ja miksi tää nyt aina lagii, kun mä spawnaan tästä? No, jos nyt sit tsempattaisi, koitetaan päästä se. Teitä nyt kovin pitkäksi venyisi ja room 4 vasta ja me ollaan tässä jo jumissa. Ei kyllä hyvä tule. Kautta jo väkkikään, hei. Ei nyt oo päällä tietenkään, eikä mitkään set hommet. Ihan vaan sen takia, että nyt cheattais tätä, mutta... Ehkä se on vaan sitten hyvä teidän katsojen puolesta, kun tulee... Mitä luultavammin pitkä video tästä, eli... Meikäläinen yrittää päästä tommosen ihan helpon jutun läpi, niinku... Siinä kestää miljoona vuotta. Double hazard. Kyllä ne osaa olla ärsyttäviä, mutta sit se on heti taas mielenkiintoista, kun toi pääsee tän läpi, niin sitten se seuraava kenttä tuntuukin jo aivan mahtavalta. Ja tässä on se kohta, missä me aina feilataan, niin... Noi sitten, ja nyt sitten päästiin tosiaan läpi. En tiedä kyllä, alanko mitään nopeuttamaan näitä kohtia, koska kumminkin mä puhun näissä koko ajan, niin puhun koko ajan näissä, niin en kyllä tiedä, alanko nopeuttamaan. Ehkä mä sit vaan pistetän monessa osassa. Joo, useimmat custom storeja pelaa, no vitsit, mä oon nyt sekoitan koko ajan custom storeja, kun me ei pelata amnesiaa. Joo, ei pelata amnesiaa ja... No niin! Nyt sitten. Deadly Gold. Aha, yes. You can only sleep at night. Potion of Strength. Ehkä me otetaan yksi Potion of Strength mukaan. No joo. Joo, tosiaan ton verran varmaan ei ketään haittaa, jos mä pistän yön. Niin, saadaan toi checkpointti valmiiksi tohon ja Deadly Gold. Joo, vitsi, kun se kartti meni. Tää näyttää aika helpolta. Ui perkele, tai sit ei. Joo, eli pitää olla erittäin tarkka tuossa ajoituksessa. No niin. Uhuh. Card swap. Aha.
tietenkin. Ok. Ja no niin. Ehkä me aloitetaan tällä, koska tuolta tulee laavaa sitten vasta myöhemmin. Mä en älynyt, siis... Mitä helkkaria oikeesti? Joo, siis tää toinen ei lähtenyt niinku ollenkaan käyntiin tästä. Että vähän hassua, mutta... Ihan posti tuli nähtävästi. Noniin. Huhhuhkua vaikeeta. Mä jo luulen, että mä olisin päässyt sen, mutta... Häh? Jaha. No. No en kyllä... En kyllä tota tiedä, että... Nyt käy sitten varmaan semmonen juttu, että mä otetaan sänky tästä mukaan ja... en kyllä... Kyllä yhtään tiedä, että... Pisto nyt kyllä liikkuu, mutta ei noin kuulta jutut, että tota on kyllä aika mahdoton päästä tosta sitten en...